En mä alun perin olisi mielellään oikein lähtenytkään mukaan, että mulla olisi niin paljon enemmän oman musiikin tiimityksessä hommia ja olisi ollut nyttenkin, mutta että nyt suhde Janis Joplin on mun mielestä mulle jo paljon lepposampi, että se ei, niin kuin, se ei ole niin sanotusti syvässä niskalenkkiotteessa se, että mulla on omasta mielestäni varaa esiintyä Janis Joplininäkin. Silleen, että se on mielenkiintoinen matka niin kuin jonkun ihmisen hahmo ja varsinkin sen takia tämä oli kiinnostava haaste ja projekti, kun tässä saan näytellä. Se laulaminen tulkoon sitten myötäsyntyisesti ja sieltä ne Janis Joplin tämmöiset perusfraseeraukset, niin mä haluan, että ne niin kuin on siellä, koska ne oli niin olennainen osa hänen laulantaansa. Millainen suhde sulla ylipäätään on Janis Joplinin? No, alun perin se oli kyllä kovasti innoittaja silloin, kun mä olin pikkutyttö, mutta että jossain vaiheessa mä alkoi ahistaa se ahistus tai se semmoinen, niin kuin, sanotaan semmoinen niin kuin, se kiihko ja se hirveen patetti ja se kauhean tunteen määrä, mikä tuli niin kauhealla kiihkolla, ehkä epävarmuudellakin, niin se alkoi niin tympistä. Että mulla ei ole aina ollut niin hirveän sujuvat välit Janisin kanssa. Että, mutta nyt kun taas tutustui häneen jälleen, niin kyllä niin kuin muutamissa kappaleissa huomaa, niin on se kyllä virtuosilaulajana ollut ajoittain. Ja sitten huumehuuruistaan huolimatta, niin hieno hahmo ollut. Monisäikeinen hahmo ja nämä ristiriidat tekee sitä kiinnostavan, koska on paljon ihmisiä, kelle menee pelkästään tuntuu menevän hyvin, tai sitten ihmisiä, kelle menee pelkästään huonosti, mutta Janisilla oli niin kuin sopivasti koko ajan hirveät niin kuin tyrpuurit, parpuurit päällä, että semmoinen myrskyjen mekkala koko rouva. Missäköhän se itse reiti nyt mahtaa olla, Janis? Eihän tästä hommasta muuten tule yhtään mitään. Mä sanoin just, että tosi rasittavaa, että ihmisen pitää niin kuin just siinä vaiheessa, kun se alkaa tajuamaan jotain, kun niin kuin tavallaan riuhtaistaan itsemme irti siitä teini-iästä lopullisesti, niin sit menee ja kuolee siinä vaiheessa. Mun mielestä siinä olisi ollut semmoinen vaihe, että sit varmaan se olisi pikkuhiljaa tajunnut asioita ja se olisi oppinut laulamaan vielä paremmin ja kaikkea tämmöisiä asioita olisi varmaan tapahtunut. Jotenkin tuli jossain vaiheessa todellinen, todella surullinen olo, että ihminen menee toisessa vaiheessa vetää vitoset sitten. Niin kuin kaikkien muidenkin mun friendien puolesta, ketkä on kuolleet alle 30-vuotiaana just. Niin, Janis, onko missä? Janis! Missäköhän antaa viipyä? Kohtulaa vaihtaa patterit. Janis viettää aika huumeista elämää. Mitäs mä oon vetänyt? Miten keikat ruisleivällä ja jäävedellä? No, melkein. Mut vannomatta parasta. Mä en anna reseptejä kellekään.